Me käytän tätä korttia nyt. Ja soitan teille 87 vuonna tehdyn kappaleen. Vuotta aiemmin tulin Kajaanista junalla tänne Ilosaareen. Ilosaaren Rock oli siihen aikaan hardcore-festivaali. Painajainen esitti lauluja maanalaisessa oikeudenkäynnissä kaikkia maailman valtioita vastaan EP:tä, joka osti. Se on ankara EP. Mahoneitsyen Peksi sammui lavalle ja heräsi vasta kun seuraava hardcore-yhtye irstas Oulusta alkoi tekemään soundcheckia. Ja mulla oli siihen aikaan juuri mietteillä, syksyllä perustettiin 86 Eutanasia-niminen yhtye. Ja Eutanasia esitti tällaisen kappaleen. Tän nimi on Lappiin. Työkkärissä käydä pitää aina kerran kuussa. Siellä sitten ihmetellään kunnon sormi suussa. Pakko on sormeine kun ei oo muuta. Ja töihinkään ei pääse kun pää on numpiluuta. Lappiin tuttureille kuolemaan. Lappiin poron sarveen huolemaan. Sitten vielä ihmetellään kun ei täällä viihdy kukaan. Punkki pakkaa pikkukassin, ottaa pikkukassin mukaan. Ehkä huolto maksaa junalipun etelään. Pohjoisesta saapuu punkki, Assala päähän vedellään. Lappiin tuttureille kuolemaan. Lappiin poron sarveen huolemaan. Punkki palaa etelästä itse tuntohukassa. Raukalla on kuivaa verta irokeesi tukassa. Niin taas on uusi kuukausi ja punkki jonon jatkona. Etelän matka voidaan pitää kai katkona. Lappiin tuttureille kuolemaan. Lappiin poron sarveen huolemaan. Tuttureille kuolemaan. Lappiin poron sarveen huolemaan. Kiitos.